Hello kaikki, täällä LPS Oiskapoiski ja ihan sika hyvää joulua teille kaikille. Mä aion siis tänään kuvata teille tällaisen slime-videon. Ja siis tää slime on tällainen joulun lima. Ja aloitetaan vaan video. Tää on siis jouluspesiaali, jos joku ei tajunnut. Ja sori mun kynne. Tähän tarvitset PVA-liimaa, sodaa, maaleja tai elintarvikevärejä, jos haluatte värjätä sitä. Glitterejä, jos haluatte niitä laittaa. Sekä piilonissinestettä. Ja siis tämän piilonissinesteen pitää sieltä natriumboraattia. Et se siis toimii. Sori, toi sotkut kans tuolla. Ei katsota sinne. Aloita kaatamalla liimakulhoon. Siis tota liimaa pistetään sen verran, kun haluatte tota limaa. Seuraavaksi tosiaan pistetään tämän ruokasoodan. Ja siitäkin sellainen niinku pikku tippu. Mulla on nyt tämän verran. Pistän tonne. Sitten lisäätte sen maalin tai elintarvikkeen ja glitterit, jos haluatte. Ja koska mä teen jouluslaimia, niin mä pistän noin punaista maalia ja vihreitä glitteriä. Sekoitetaan. Tämä mun slime näyttää nyt tältä. Ja siis tämän jälkeen kun ootte siis tehnyt tän, niin sitten voitte aktivoida sen. Piilonissinestettä tähän lisätään sitten niinku ihan vaan vähän kerrallaan, lisätäkää, ettei vaan tosiaan superaktivointi kerrallaan, niin pistäkää vähän kerrallaan ja sitten sekoitatte kunnolla. Nyt tää slime alkaa siis olemaan valmis. Tää on ihan hyvä. Tästä tuli kiva. Että suosittelen tekemään. Kuuluu ihan hyvät äänet ja kaikkeakin. Niin kiva tuli. Ja tää on sitten mukavaa vaikka antaa jollekin joululahjaksi ja näin. Täällä oli jotain pieniä mulla. Jotain roskia, otetaan ne pois. Niin joo, tällainen tässä tuli. Kiitos siis tosi paljon kun katsoitte videon ja jep. Me nähdään sitten seuraavissa videoissa seuraavana myöskin vuonna varmaankin. Siihen asti se ois moikka! Ja hyvää joulua taas kerran. Uhu.